täällä on niin ihanaa. Tämä on aivan mielettömän kaunis paikka. Taas se pysähtyy. Lore. Joo. Meidän on ihan pakko mennä. Mitä sä löysit? Ei kun mä katsoin, että oliko toi simpukka. Mä yritän etsiä siis ravunkoloja, mutta ehkä tää ei ole nyt semmonen pohja, missä on rapuja. En mä tiedä. Kaikkea elämää. Tämmöisessä paikassa pitää aina pysähtyä. Ja sit kun on pitkän aikaa paikallaan, sit yhtäkkiä luonto alkaa heräämään. Nehän pelkää meitä. Lore, come on! Sun kanssa kun lähtee luontoretkelle, niin koko aika pitää pysähtyä. Me ei edetä. Ymmärrätkö, me ei edetä. Pitää kuunnella kimalaisia ja pitää tutkia jäkäliä. Ja... No se pointti on, kun ollaan luontoretkellä. Pitää pysähtyä, pitää rauhoittua, pitää olla läsnä tässä niin kuin ympäristössä. Myllykosken luonnonsuojelualue. Rauhoitusalue. No, se on luonnonsuojelualuetta. Täältä löytyy pitkospuut, koskematonta luontoa, koski. Aivan mieletön paikka. Joutsan keskustasta, mitähän tässä on? No ei ole paljon. Pari hassua kilsaa. Hyttysen kusema, niin kuin meillä päin sanotaan.